Mä sanoin, että se pesee. Kyllä se pesi. Miltä tuntuu pehmeä vesi? Maksatko ne vedestä kulutuksen mukaan? Tuleeko teillä kalkkia kylpyhuoneen lattialle? Kuivaako jollain teillä perheessä iho? Haluatko ratkaisun, joka korjaa kaikki nämä ongelmat? Ratkaisu on Aromasense suihkupää. Sen suihkulevy on ruostumatonta terästä. Sen salaisuus on kolmionmalliset reiät, joka kasvattaa virtausnopeutta, pesutehokkuutta ja se säästää merkittävän paljon vettä. Lisäksi siellä on mikrokuitukangas, joka suodattaa kalakkia, rautaa, ruostetta ja muita epäpuhtauksia niin, että ne ei tahra enää sun lattioita tai lasipintoja. Aromasense oli testivoittaja TM-rakennusmaailman laajassa säästösukuvertailussa. Kun muut suihkut, vesi lensi vain 0,5 metriä, Aromasensellä lensi 3 metriä. Lisäksi säästää merkittävästi lämmintä vettä ja se on suihkumukavuudessa aivan ylivoimainen. Eli tässä on loistava lahjaidea sinulle tai ystävälle. Eikä siinä vielä kaikki. Suihkun sisälle saa aromakeilipatruunan. Sä pääset omassa kylpyhuoneessasi ruusutarhaan tai sademetsään. Ja se aromakeilipatruuna hoitaa vielä kuivaa ihoa. Se on testattu myös Atopia- ja Psoriasisliiton kanssa, että se auttaa atooppisen ihon psoriasiksi ja päänahan hiilisäilyhoidossa. Osta nyt markkinoiden paras suihkupää. Päivitä kylpyhuoneesi seuraavalle tasolle. Mene verkkokauppaan aromasense.fi ja käytä koodia SUPER ja saat Aromasense supersuihkun ilman toimituskuluja. Väitätkö sä, että tää suihku ihan oikeasti pesee? Kyllä, kokeillaan vaikka. No kokeillaan. No, vieläkö sä oot siellä? Mene jo sinne verkkokauppaan, näähän viedään käsistä.